Me ollaan Herran ja Israelin juhlaajoista puhuttu tässä viime aikoina ja me ollaan käsitelty tähän mennessä kaikki kevään juhlaajat. Ja nyt me siirrytään sitten tutkimaan syksyn juhlaaikoja ja niiden profeetallista sanomaa lopunajan pyhille. Kevään juhlia oli 4 juhlaa. Ensimmäinen niistä oli pääsiäinen, toinen happamattoman leivän juhla, 3. uutislyhteen heilutuspäivä ja 4. helluntai eli viikkojuhla. Syksyn 3 juhlaa ovat pasunansoiton juhla ja Jom Kippur eli suuri sovituspäivä ja lehtimajan juhla. Kevään juhlien sanoma viittaa lähinnä taaksepäin Herran aikaisempiin pelastustekoihin, siitä miten Herra on aikaisemmin jo pelastanut kansansa. Toki noissakin kevään juhlissa on myös profeetallista sanomaa tulevaisuuteen, mutta suurin osa niiden sanomasta viittaa menneisiin Herran pelastustekoihin. Sen sijaan nämä tulevat juhlat, mitä tullaan käsittelemään tästä päivästä lähtien, syksyn juhlat, nämä on sisällöltään ennen kaikkea profeetallisia ja puhuu Herran tulevista pelastusteoista. Toki näissä syksyn juhlissakin on joitain asioita, mitkä viittaa myös menneihin Jumalan pelastustekoihin, mutta ensisijassa ne on profeetallisia tulevia aikoja varten. Nämä Herran ja Israelin juhlaajat on pyhien juhlakokouksien päiviä ja ne on pyhien harjoitusten aikaa. Viettämällä näitä Herran ja Israelin juhlaaikoja ja ymmärtämällä, mikä niiden profeetallinen sanoma lopun ajalle on, me itse asiassa harjoittelemme Jeesuksen toista tulemista ja siihen liittyviä tapahtumia, kuinka 1000-vuotinen valtakunta tullaan perustamaan maan päälle. Tänään vuorossa meillä on pasunansoiton juhla ja suuri sovituspäivä. Nämä 2 juhlaa yhdessä julistaa sitä, kuinka katumusta seuraa syntien anteeksianto ja pelastus. Mitä Raamattu sitten opettaa pasunansoiton päivästä ja suuresta sovituspäivästä? Mikä on näiden 2 juhlan profeetallinen sanoma meille? Ensinnäkin tämä pasunansoiton juhla muistuttaa kokoontumisesta yhteen sotaa tai kuninkaan voitelua varten. Avataan Raamattu 3. Mooseksen kirjasta luvusta 23 jakeesta 23. Herra puhui Moosekselle, sanoi israelilaisille, 7. kuun ensimmäisenä päivänä olkoon teillä sapatti, levonpäivä. Pitäkää silloin pyhä kokous ja muistuttakaa siitä pasuunan soitolla. Älkää tehkö silloin mitään arkityötä, vaan uhratkaa Herralle tuliuhri. Tämä pasuunan soiton päivä on ainut Herran ja Israelin juhlaajoista, joka ajoittuu uuden kuun juhla-aikaan, eli kuukauden alkuun. Kaikki muut nämä Herran ja Israelin juhlaajat on suurin piirtein kuukauden puolivälin pinnassa, tai ei kuitenkaan kuukauden alussa mikään niistä. Uusina kuina ja pasunansoiton juhlapäivänä tuli soittaa pasuunoita, samoin kuin myös pääsiäisenä. Psalmi 81 ja 4 kertoo meille tästä samasta aiheesta seuraavalla tavalla. Psalmi 81 ja 4. Puhaltakaa pasuunaan uuden kuun aikaan ja täyden kuun päivänä, juhlapäivämme kunniaksi. Herra käski omaa kansaansa puhaltamaan pasuunoihin aina kun kuukausi vaihtui, merkiksi että uusi kuu on ilmestynyt taivaalle. Pieni kuunsirppi on nähty ja siitä alkaa uusi kuukausi. Samoin myös täyden kuun päivänä pääsiäisjuhlan aikaan, Pesahin aikana, tuli puhaltaa pasuunaa, niin kuin Psalmi 81 jae 4 meille kertoo. Sen lisäksi, että soitettiin pasuunaa, eli shofar-torvea, oinaan sarvesta tehtyä torvea, tänä pasunansoiton juhlapäivänä tuli soittaa myös 2 hopeatorvea, ja niistä voidaan lukea 4. Mooseksen kirjasta luvusta 10 ja jakeesta 1. 4 Mooses 10 ja 1. Herra sanoi Moosekselle, tee itsellesi 2 hopeatorvea, tee ne takomalla. Olkoot ne sinulla seurakunnan koolle kutsumista ja leirien liikkeelle panemista varten. Kun niihin molempiin puhalletaan
koko seurakunnan on kokoonnuttava sinun luoksesi ilmestysmajan ovelle. Mutta jos vain yhteen puhalletaan, ruhtinaat Israelin heimojen päämiehet kokoontukoot sinun luoksesi. Kun puhallatte hälytyssoiton, itäpuolelle asettuneiden leirikuntien on lähdettävä liikkeelle. Kun puhallatte hälytyssoiton toistamiseen, eteläpuolelle asettuneiden leirikuntien on lähdettävä liikkeelle. Hälytyssoitto puhalletaan leirikuntien liikkeelle lähdön merkiksi. Kutsuessanne seurakuntaa koolle, puhaltakaa torveen. Älkää kuitenkaan puhaltako hälytyssoittoa. Papit Aaronin pojat puhaltakoot torviin. Tämä kuuluu teille ikuisen säädöksen mukaan polvesta polveen. Kun te lähdette maassanne taisteluun vihollista vastaan, joka ahdistaa teitä, puhaltakaa torvilla hälytys. Silloin Herra teidän Jumalanne muistaa teitä ja te pelastutte vihollistenne käsistä. Puhaltakaa torviin myös ilonpäivinänne, vuotuisina juhlinanne ja uuden kuun päivinä, uhratessanne polttouhrejanne ja yhteysuhrejanne. Niin ne muistuttavat teistä Jumalanne edessä. Minä olen Herra, teidän Jumalanne. Hopeatorvia oli siis 2 kappaletta. Mooses takoi ne samasta massasta ja niistä tehtiin 2 torvea. Ainoastaan Israelin papit saivat soittaa noita 2 hopeatorvea. Kukaan muu ei niitä saanut soittaa. Sofar-torvea, oinaansarvitorvea sai soittaa kuka tahansa Herran kansaan kuuluva, mutta hopeatorvea ainoastaan leeviläiset papit, Mooseksen ja Aaronin jälkeläiset. Tässä kerrottiin meille erilaisia tilanteita, jolloin näihin hopeatorviin tuli puhaltaa Herran määräyksestä. Ensimmäinen tilanne oli se, kun koko Israelin kansa koottiin ilmestysmajan Jumalan läsnäolon luokse. Silloin tuli puhaltaa 2 hopeatorveen. Toinen tilanne oli se, kun Israelin leirit lähtivät liikkeelle. Silloin puhallettiin 2 torveen. Kun Israelin kansa vaelsi Egyptistä kohti luvattua maata, Israelin kansa oli leiriytyneenä ristin muotoon sinne autiomaahan. Keskimmäisenä kaikesta oli ilmestysmaja, Jumalan läsnäolon telttamaja, ja sen ympärillä oli ristin muodossa muiden Israelin heimojen leirit. Kun sitten hälytyssoitto soitettiin ja leirien tuli lähteä liikkeelle, niin ensimmäisenä lähti Juudan leirikunta ja sitten edespäin ne kaikki muutkin 3. Ja ne meni pitkässä rivissä tai jonossa sitten eteenpäin, ja se ristin muoto siinä vaiheessa rikkoutui. Ja torvilla annettiin merkki sotaan lähdöstä. Sen lisäksi noita torvia soitettiin ilonpäivinä ja Herran juhla-aikoina, uuden kuun polttouhrien ja yhteysuhrien uhraamisen aikana. Tuosta sodasta tässä jaejaksossa sanotaan mielenkiintoisesti. Jae 9 osoittaa meille, että Israel kävi puolustussotia. Kun lähdette maassanne taisteluun vihollista vastaan, joka ahdistaa teitä, puhaltakaa torvilla hälytys. Silloin Herra teidän Jumalanne muistaa teitä ja te pelastutte vihollistenne käsistä. Jos me katsotaan tätä nykyajan uutismediaa, maallista mediaa ja Israel-uutisia, niin saattaa hyvin nopeasti tulla sellainen käsitys, että Israel on sellainen verenhimoinen kansa, joka pyrkii vaan koko ajan sotimaan kaikkia vastaan ja alistamaan kaikkia palestiinalaisia ja muita. Ja saattaa tulla sellainen hyvin vääristynyt kuva totuudesta. Itse asiassa vuonna 1948, kun Israelin valtio perustettiin uudelleen luvattuun maahan, Israelin valtio ei ole itse aloittanut yhtään sotaa. Se on muuten fakta, ihan täys fakta. Israel ei ole aloittanut yhtään sotaa ketään vastaan, vaan Israel on ainoastaan joutunut puolustussotiin useita kertoja, kun Israelia vastaan on hyökätty erilaisissa tilanteissa. Muun muassa heti itsenäisyyssodassa ja myöhemmin 6 päivän sodassa ja monissa muissakin sodissa, Gazan sota mukaan lukien. Israel ei ole se, joka on siellä verta haastamassa ihmisten nenästä, vaan asia on täysin päinvastoin. Israel puolustaa vaan omia siviilejä, omia kansalaisiaan, joihin lukeutuu muun muassa valtava määrä Israelin arabeja ja beduiineja ja druuseja ja domareita ja monia muitakin kansoja. Eli tämä meidän on hyvä Jumalan kansana tiedostaa. Vaikka Israelin valtio ja myös Israelin sotilaakin saattaa joissain tilanteissa tehdä virheitä,
Siitä ei ole epäilystäkään. Virheitä varmasti tekee jokainen ihminen, mihin kansaan tahansa kuuluu. Ja kukaan poliitikko ei ole täydellinen. Muuta kuin Jeesus sitten, kun hän hallitsee maan päälle. Hän on täydellinen poliitikko, täydellinen kuningas. Mutta kukaan tavallinen ihminen ei ole täydellinen. Ja niinpä Israelkin on virheitä valtiona varmasti tehnyt. Siitä ei ole epäilystäkään. Mutta se käsitys, mitä media luo meille, että Israel on verenhimoinen kansa, joka tahtoo vain sotaa, niin se ei pidä millään tavalla paikkaansa. Vaan itse asiassa Israelin hallitus on antanut monta kertaa maata rauhan sijaan. Näissä rauhansopimusneuvotteluissa, mitä Israel on käynyt muiden valtioiden kanssa ja johtamana, niin usein on hoettu sitä, että sitten kun palestiinalaiset lopettaa terroristiteot, niin Israelin tulee luovuttaa maata heille sen rauhan sijaan. Mutta miten Israelin hallitus on toiminut? Vaikka ei ole loppunut tämä ääri-islamilainen terrorismi Israelia kohtaan, niin siitä huolimatta Israel on luovuttanut maata useita kertoja, koska he haluavat vain saada rauhan sinne maahan. Eikö aika hurjaa? He on olleet valmiit antamaan periksi omista toiveistaan, mutta toinen osapuoli ei. Meidän tulee siis rukoilla Jumalan kansana voimallista pyhän hengen vuodatusta ja herätystä myös palestiinalaisten ja arabikansojen ylle, että Jumala voisi pelastaa heitä suurin joukoin, että heilläkin vielä pelastus koittaisi, eikä koko palestiinalainen kansa ja arabikansat tuhoutuisi sinä päivänä, kun kaikki kansat Jerusalemasta hyökkää ja Jeesus tulee sitten puolustamaan omiansa. Eli rukoillaan myös palestiinalaisten puolesta ja arabien puolesta, että Herra heitä pelastaisi suurin joukoin ja että hekin rupeisi siunaamaan Israelia. Kuinka moni teistä on katsonut netistä sen SodaStreamin videon, sen SodaStream An Island of Peace-videon? Joku on nähnyt. Näinkö harvat on nähnyt? No meidän pitäisi katsoa se täällä kirkolla dataprojektorilla joskus. Mutta mä katson sen videon uudestaan ja uudestaan joka viikko ja mä itken aina. Siinä näytetään kuinka beduiinit, arabit, palestiinalaiset, muslimit ja juutalaiset kaikki yhdessä työskentelee samassa tehtaassa, valmistaa meille hyviä hiilihappolimsoja, SodaStreamia, nam nam nam. Ja he rakastaa toisiaan ja kunnioittaa toisiaan. Heillä on yhteys keskenään. Ei ole näin. Kannattaa katsoa se video ja itku tulee silmään. Sitä Jumala tahtoo. Rauhaa kansojen välille. Ja Raamattu lupaa, että myös muukalaisia liitetään Herran kansaan. Palestiinalaiset, jotka haluavat elää rauhassa juutalaisten kanssa, tullaan oksastamaan myös Israeliin, aivan niin kuin meidätkin. Jesaja-kirja jopa sanoo, että muukalaisia tullaan ottamaan leeviläisiksi papeiksi. Oi kerta kaikkiaan. Eli mielenkiintoisessa ajassa elämme. Siunatkaamme Israelia ja rukoilkaamme myös palestiinalaisten puolesta ja arabien puolesta. Israel on siis puhaltaessaan kahteen hopeatorveen muistuttava Jumalaa siitä, että Jumala itse suojelee ja varjelee omaa kansaansa vihollisia vastaan. Eikö mahtavaa? Kun papit puhaltaa kahteen hopeatorveen, niin Jumala muistaa kansaansa ja asettuu varjelemaan omaa maatansa ja omaa kansaansa. Tämä pasunansoiton päivä Jom Terua muistuttaa siis sekä Herraa hänen lupauksistaan että meitä ihmisiä. Tämä pasunansoiton päivä on myös toiselta nimeltään Zihroon Terua, joka tarkoittaa pasunan muistamisen päivää tai pasunansoiton muistojuhlapäivää. Tämä pasunansoiton päivä on myös suuri sapatti Shabbaton, jolloin pidetään pyhä kokous tai pyhä harjoitus Mikra Kodesh. Tästä kerrotaan meille 3. Mooseksen kirjassa luvussa 23, jakeissa 23, 4 ja 25. Täällä sanottiin muun muassa, että se päivä on sapatti, levon päivä. Pitäkää silloin pyhä kokous ja muistuttakaa siitä pasuunan soitolla. Älkää tehkö silloin mitään arkityötä, vaan uhratkaa Herralle tuliuhri. Vau! Pasuunan soiton päivä oli siis lepopäivä, suuri sapatti, ilon päivä. Ja tuona sapattina soitettiin sofar oinaansarvitorvia ja lisäksi hopeatorvia. Sen lisäksi, että tämä pasunansoiton juhla muistuttaa kokoontumisesta yhteen puolustussotaa varten, se muistuttaa meille myös kuninkaan voitelemisesta.
Luetaan ensimmäisestä kuninkaisten kirjasta luvusta 1, jakeesta 32. Kuningas Daavid sanoi, kutsukaa luokseni pappi Saadok, profeetta Naatan ja Benaja Joojedan poika. Kun he olivat tulleet kuninkaan eteen, kuningas sanoi heille, ottakaa mukaan ne herranne palvelijat, pankaa poikani Salomo minun muulini selkään ja viekää hänet alas Giihonille. Voidelkoot pappi Saadok ja profeetta Naatan hänet siellä Israelin kuninkaaksi. Puhaltakaa sitten soofar torveen ja huutakaa, eläköön kuningas. Seuratkaa sitten häntä tänne ylös. Hän saa istua minun valtaistuimellani ja hallita kuninkaana minun jälkeeni. Hänet minä olen määrännyt Israelin ja Juudan ruhtinaaksi. Benaja Joojadan poika vastasi kuninkaalle ja sanoi, Aamen, niin sanokoon myös Herra minun herrani ja kuninkaani Jumala. Niin kuin Herra on ollut herrani kuninkaan kanssa, hän olkoon myös Salomon kanssa, ja tehköön hänen valtaistuimensa vielä mahtavammiksi kuin herrani, kuningas Daavidin valtaistuin. Kun kuningas voideltiin Israelissa tehtäväänsä, puhallettiin soofar torviin. Ja tämä pasuunan soitto oli siis merkkinä myös kuninkaan voitelemisesta tehtäväänsä. Meille kerrotaan Raamatussa siitä, kuinka Jeesus ensimmäisessä tulemuksessaan täytti profeetan tehtävän. Kun Jeesus kuoli ristillä ja nousi ylös kuolleista ja astui ylös taivaaseen Isän luokse, hän täytti ylipapin tehtävän. Ja pian, kun Jeesus saapuu toisen kerran maan päälle, hän tulee täyttämään Israelin ja koko maailman kuninkaan tehtävän. Kaikki Jeesuksen 3 tehtävän osa-aluetta, profeetta, ylipappi ja kuningas, tulevat toteutumaan täysin, kun Jeesus saapuu kunnian kuninkaana maan päälle. Meille kerrotaan useissa kohdissa Uuden testamentin puolella, että Jeesus on Israelin ja juutalaisten kuningas. Ne on meille tuttuja jakeita. Mä en niitä tähän nyt lue, mutta sanon vaan ne viitteet nopeasti. Matteus 27:42, Markus 15:32, Johannes 1:4-9, 12:13 ja 19:19 muun muassa. Ilmestyskirjasta voimme avata seuraavaksi luvun 17, jakeen 14. Johanneksen ilmestys 17 ja 14 valottaa meille tätä Jeesuksen kuninkaallista tehtävää myös lopun ajan perspektiivistä. Eli ilmestyskirja 17 ja 14. He sotivat Karitsaa vastaan, mutta Karitsa voittaa heidät, sillä hän on herrojen Herra ja kuninkaiden kuningas, ja hänen kanssaan voittavat kutsutut, valitut ja uskolliset. Jatketaan luvusta 19, jakeesta 11. Saman tilanteen kuvaus jatkuu täällä myös. Minä näin taivaan avoinna, valkoisen hevosen, jonka selässä oli istuja. Hänen nimensä on uskollinen ja totuudellinen, ja hän tuomitsee ja sotii vanhurskaasti. Hänen silmänsä olivat kuin tulen liekki, hänen päässään oli monta kruunua, ja häneen oli kirjoitettuna nimi, jota ei tiedä kukaan muu kuin hän itse. Hän oli pukeutunut vereen kastettuun viittaan, ja hänen nimensä on Jumalan sana. Häntä seurasivat valkoisilla hevosilla taivaan sotajoukot, pukeutuneena valkoiseen, puhtaaseen pellavavaatteeseen. Hänen suustaan lähtee terävä miekka, jotta hän löysi sillä kansoja. Hän paimentaa heitä rautaisella sauvalla ja polkee Jumalan kaikkivaltiaan vihan kiivauden viinikuurnan. Hänellä on viitassaan ja kupeellaan kirjoitettuna nimi, kuninkaiden kuningas ja herrojen Herra. Sitten minä näin enkelin, joka seisoi auringossa. Hän huusi kovalla äänellä kaikille keskitaivaalla lentäville linnuille. Tulkaa, kokoontukaa Jumalan suurelle aterialle, syömään kuninkaiden lihaa, sotapäälliköiden ja mahtavien lihaa, hevosten ja niiden selässä istuvien lihaa, kaikkien vapaiden ja orjien lihaa, sekä pienten että suurten. Ja minä näin, että Peto ja maan kuninkaat olivat sotajoukkoineen kokoontuneet sotimaan hevosen selässä istuvaa ja hänen sotajoukkoaan vastaan. Stopataan tuohon kohtaan. Lopun ajoissa tullaan jossain vaiheessa siihen pisteeseen, että Peto
väärä profeetta ja antikristus yhteistuumissa 10 kuninkaan ja maailman kaikkien kansojen kanssa. He johtavat koko maailman hyökkäämään Jerusalemia vastaan, niin kuin myös Sakarian kirjat luvut 12-14 meille kertovat. Ja käy sitten niin, että lopulta tuo vihollisen armeija tunkeutuu Jerusalemiin asti, mutta silloin juutalainen kansa huutaa Jeesusta, ja he huutavat, että siunattu olet sinä, joka tulet Herran nimessä. Ja sen jälkeen Jeesus Kristus saapuu Jumalan karitsana ja Jumalan uhrikaritsana tänne maan päälle. Hän tulee Juudan leijonana, kunnian kuninkaana ja tuhoaa antikristuksen ja nämä kansat, jotka hyökkäävät Israelia ja Jerusalemia vastaan. Ja siitä alkaa sitten 1000-vuotinen rauhan valtakunta, Messiaan valtakunta Jerusalemissa ja koko maan päälle. Ennen tätä suurta sotaa ja sitä 1000-vuotisen valtakunnan alkua ja sitä ihanuutta, kun sitten rauha tulee, sitä ennen tapahtuu kuitenkin tärkeitä asioita, joista pasuunansoiton juhla meille nimenomaan puhuu. Raamattu kertoo meille hyvin selkeästi siitä, että lopun aikojen viimeisemmässä vaiheessa 7 enkeliä puhaltaa pasuunoihin. Tuo viimeinen 7. pasuuna, joka on Jumalan pasuuna, kun siihen puhalletaan, silloin tapahtuu ylösotto, ylöstempaus. Kun tuo Jumalan pasuuna soi ja ylienkelin käskyhuuto kuuluu, Jeesus laskeutuu pilven päällä ylhäältä taivaasta meitä vastaan yläilmoihin ja meidät temmataan hengessä ja myös fyysisesti, koska saamme siinä hetkessä ylösnousemusruumiin, joka Jeesuksella jo on. Meidät temmataan Jeesusta vastaan ja me näemme hänet kasvoista kasvoihin. Ja hyvin pian tuon tilanteen jälkeen me saavumme yhdessä Jeesuksen kanssa Jerusalemiin ja käydään tuo suuri sota Jerusalemista. Ja sen jälkeen peto tuhotaan ja alkaa 1000-vuotinen rauhan valtakunta. Eli tämä pasuunansoiton juhla, Zihroon Terua ja Jom Terua, puhuu meille siis profeetallisesti tuosta ylöstempauksen päivästä. Hetkestä, jolloin Jumalan pasuuna soi ja meidät temmataan Herraa vastaan. Kuolleet nousevat haudoistaan ja saamme muuttua Jeesuksen kaltaisiksi. Ensimmäinen korintolaiskirja luku 15 ja 50 kertoo meille tuosta suuresta hetkestä, pasuunan soiton hetkestä. Mutta sen sanon, veljet, ettei liha ja veri voi periä Jumalan valtakuntaa, eikä katoavaisuus peri katoamattomuutta. Nyt ilmoitan teille salaisuuden. Emme me kaikki kuolemaan nuku, mutta kaikki me muutumme. Yhtäkkiä silmän räpäyksessä viimeisen pasuunan soidessa. Pasuuna soi ja kuolleet nousevat katoamattomina ja me muutumme. Sillä tämän katoavaisen pitää pukeutua katoamattomuuteen ja tämän kuolevaisen pukeutua kuolemattomuuteen. Mutta kun tämä katoavainen pukeutuu katoamattomuuteen ja tämä kuolevainen pukeutuu kuolemattomuuteen, toteutuu se sana, joka on kirjoitettu. Kuolema on nielty ja voitto saatu. Kuolema, missä on sinun voittosi? Kuolema, missä on sinun pistimesi? Kuoleman pistin on synti ja synnin voima on laki. Mutta kiitos Jumalalle, joka antaa meille voiton Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Olkaa siis, rakkaat veljeni, lujia ja järkähtämättömiä, aina innokkaita Herran työssä. Ja tietäkää, että vaivan näköinen Herrassa ei ole turhaa. Yes! Sinun ja minun vaivan näkömme Jumalan valtakunnan työssä ei ole turhaa, koska on ylösnousemus kuolleista ja sitä hetkeä me odotamme innolla. Paavali jatkaa ensimmäisessä tessalonikalaiskirjeessä siellä luvussa 4 jakeessa 13 juurikin tästä samasta aiheesta näin. Veljet, emme tahdo teidän olevan tietämättömiä poisnukkuneiden osasta, ette te murehtisi niin kuin ne, joilla ei ole toivoa. Jos kerran Jeesus on kuollut ja noussut ylös niin kuin uskomme, niin samalla tavoin Jumala myös on Jeesuksen kautta tuova poisnukkuneet esiin yhdessä hänen kanssaan. Tämän me sanomme teille Herran sanana. Me, jotka olemme elossa ja jäämme tänne Herran tulemukseen, emme suinkaan ehdi poisnukkuneiden edelle. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta
käskyhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan pasuunan kuuluessa, ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten meidät, jotka olemme elossa ja olemme vielä täällä, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Ja niin saamme aina olla Herran kanssa. Lohduttakaa siis toisianne näillä sanoilla. Ja ilmestyskirjassa myös meille puhutaan tästä samasta asiasta, kuinka ilmestyskirja 11 ja 11. Kuinka tuo ylöstempauksen hetki on suuri hetki Jumalan pelastussuunnitelmassa. Ilmestyskirja 11 vie tästä juuri samasta hetkestä ja aiheesta. Mutta niiden 3,5 päivän kuluttua meni profeettoihin Jumalasta elämän henki, ja he nousivat jaloilleen. Suuri pelko valtasi ne, jotka katselivat heitä. He kuulivat voimakkaan äänen sanovan taivaasta: nouskaa tänne! Ja profeetat nousivat pilven mukana taivaaseen, ja heidän vihollisensa katselivat heitä. Sillä hetkellä tuli suuri maanjäristys, ja 10% kaupungista sortui. Maanjäristyksessä kuoli 7000 ihmistä, ja jäljelle jääneet pelästyivät ja antoivat kunnian taivaan Jumalalle. Toinen voihuuto on mennyt, mutta 3. voihuuto tulee pian. 7. enkeli puhalsi pasuunaan, ja taivaassa kuului voimakkaita ääniä, jotka sanoivat: maailman kuninkuus on tullut meidän Herrallemme ja hänen voidellulleen. Hän on hallitseva aina ja iankaikkisesti. Ja ne 24 vanhinta, jotka istuivat Jumalan edessä valtaistuimillaan, heittäytyivät kasvoille ja palvoivat Jumalaa. Me kiitämme sinua, Herra Jumala kaikkivaltias, joka olet ja joka olit, siitä, että olet ottanut käyttöön suuren voimasi ja ryhtynyt hallitsemaan. Kansat ovat vihoissaan, mutta sinun vihasi hetki on tullut. On tullut aika tuomita kuolleet ja maksaa palkka palvelijoillesi profeetoille ja pyhille ja sinun nimeäsi pelkääville, pienille ja suurille, ja tuhota ne, jotka tuhoavat maata. Ja Jumalan temppeli taivaassa avautui, ja hänen liittonarkkunsa näkyi hänen temppelissään, ja tuli salamoita, ääniä, ukkosen jylinää, maanjäristys ja suuria rakeita. Wow. Pasuunan soiton päivä. Se lopullinen oikea pasuunan päivä, kun Jumalan pasuuna soi ja meidät temmataan Herraa vastaan. Se tulee olemaan mahtava hetki. Meidän Herramme Jeesus ottaa kuninkuuden ikuisiksi ajoiksi. Kansat ovat vihan vallassa, juutalaisia, kristittyjä ja Jumalaa vastaan. Mutta Jumala vuodattaa heidän ylleen vihansa ja me olemme silloin turvassa Herran luona. Uskovina joudumme olemaan kyllä vaivanajassa varmastikin mukana tiettyyn pisteeseen asti ja kokemaan antikristuksen vainoa ja lopunajan kamaluuksia, mutta me emme Jumalan vihaa joudu ikinä kokemaan, vaan Jumala tempaa meidät Herraa vastaan siksi ajaksi, kun nuo vihan maljat vuodatetaan maan päälle. Ja samaan aikaan Jumala varjelee omaa kansansa Israelia ja vie heidät erämaahan ja puhdistaa heidät siellä. Ja sen jälkeen, kun Israel on ollut erämaassa turvassa tuon viimeisen hetken antikristuksen loppuhallinnan ajan, joka on hyvin lyhyt hetki, niin sen jälkeen tulee tuo maanjäristys Jerusalemissa, jonka seurauksena kaikki Jerusalemissa asuvat juutalaiset antavat kunnian Jumalalle ja toivottavat Jeesuksen tervetulleeksi maan päälle. Ja sitten sinä ja minä ja kaikki Herran pyhät ja enkelit saavumme hallitsemaan 1000 vuodeksi maan päälle. Miikan kirja luku 4 ja sieltä jakeesta 1. Miikan kirja 4 ja 1. Nyt saa tätä Kaiman kirjaa taas pitkästä aikaa lainata. Kiva, mä tykkään siitä. Miikan kirja 4 ja 1. Päivien lopulla on Herran temppelin vuori seisova lujana, ylimpänä vuorista, korkeimpana kukkuloista, ja kansat virtaavat sinne. Monet kansat lähtevät liikkeelle sanoen: tulkaa, nouskaamme Herran vuorelle, Jaakobin Jumalan huoneeseen, että hän opettaisi meille teitään ja me vaeltaisimme hänen polkujaan. Sillä Sionista lähtee opetus, Jerusalemista Herran sana. Hän tuomitsee monien kansojen kesken, hän säätää oikeutta väkeville kansoille kaukaisiin maihin saakka. Ne takovat miekkansa auranteriksi ja keihäänsä vesureiksi. Kansa ei nosta miekkaa kansaa vastaan, eivätkä ne enää opettele sotimaan.
Jokainen istuu oman viiniköynnöksensä ja viikunapuunsa alla, kenenkään säikäyttämättä, sillä Herran Sebaotin suu on puhunut. Kaikki kansat vaeltavat kukin oman Jumalansa nimessä, mutta me vaellamme Herran Jumalamme nimessä aina ja ikuisesti. Sinä päivänä sanoo Herra, minä tahdon koota ontuvat ja tuoda yhteen hajalle ajetut, ja ne, joille minä olin tuottanut onnettomuuden. Minä teen ontuvista jäljelle jäävän ja kauas viedyistä väkevän kansan. Herra on oleva heidän kuninkaansa Sionin vuorella, nyt ja ikuisesti. Amen. Ei enää mikään kansa harjoittele sotataitoja 1000-vuotisessa valtakunnassa, vaan silloin rauha vallitsee. Kaikki saavat olla oman viiniköynnöksensä ja viikunapuunsa alla. Sitten mullakin on oma viiniköynnös. Tässä sanotaan, jokainen saa olla oman viiniköynnöksen alla. Mä en mistään viinistä tykkää, mä oon muutenkin absolutisti ja en halua alkoholia käyttää muuta kuin karmolisti pois silloin kun on flunssa. Eli en siis ole ihan puhas absolutisti, mutta aika lähellä. 99,99999 absolutisti. Näin, joka tapauksessa. Mutta ei mulla ole mitään vastaa. Jos tykkäät viiniä juoda, niin juo ihan vapaasti, jos et humalla. Jos se pysyy hallinnassa. Niin teki Jeesuskin ja monet muukin. Joka tapauksessa, ja Timoteus ja Paavali ja kaikki. Paitsi minä. No joo. Oi voi mua. Joo, mä en oikein tykkää alkoholin mausta. Mutta joka tapauksessa silloin mäkin saan oman viiniköynnöksen, saan syödä viinirypäleitä suoraan siitä viiniköynnöksestä. Sehän on kivaa. Rauhassa ei tarvi enää pelätä mitään sotia. Kiitos Jumalalle siitä. Tuo on mahtava tuo 1000-vuotinen rauhanvaltakunta, jota kohti olemme menossa. Mutta mehän emme tiedä, koska Jeesus tulee. Vaikka tämä pasuunansoiton juhla meille puhuu tuosta pasuunan soimisesta ja viimeisestä pasuunasta ja tempauksesta, ja monet raamatun opettajat viime vuosina on alkaneet opettaa, että todennäköisesti ylöstempaus tulee Jom Teruana pasuunansoiton juhlana. Se saattaa tulla. Ja on vahvat raamatulliset perusteet, että se voisi tulla juuri tuona päivänä, 7. kuun Tisrikuun ekana päivänä. Mutta Jeesus sanoo meille Matteuksen evankeliumin luvuissa 24 ja 25. Mä en lue niitä nyt tässä enää, koska tässä on nyt paljon jo luettu raamattua, niin menee muuten pitkäksi tämä mun puhe. Ja on mennyt jo pitkäksi, mutta menisi vielä liian pitkäksi. Niin Matteus 24 ja 25, voitte sieltä luntata sitten kokouksen jälkeen rauhassa lueskella. Niin siellä kerrotaan siitä, kuinka Jeesus sanoo, että Jeesuksen tulemuksen päivää ja ylöstempauksen päivää ei kukaan tiedä muuta kuin Isä taivaassa. Ei edes poika, eivätkä edes enkelit. Mutta samassa luvussa Jeesus sanoo, että kun viikunapuu ennalleen asetetaan, eli Israel, viikunapuu on Israelin tämä esikuva. Kun viikunapuu Israel ennalleen asetetaan, se on merkkinä siitä, että sen sukupolven aikana kaikki tämä tulee tapahtumaan. No me emme tiedä, miten se sukupolvi pitää laskea. Raamatussa toisissa kohtaa sukupolvi on 40 vuotta, toisissa 80, toisissa 120 vuotta. Ja me emme tiedä tarkkaan, että mitä tuo viikunapuun lehteen puhkeaminen tarkoittaa. Yleisesti opetetaan, että se on se, kun Israelin valtio perustettiin, tai se, kun juutalaiset otti Jerusalemin haltuunsa, Itä-Jerusalemin. Mutta me emme varmaksi tiedä, tai voi joku tietää varmasti, mutta minä en tiedä varmaksi, mikä on se täsmällinen oikea tulkinta tuohon viikunapuun lehteen puhkeamiseen. Mutta sen me tiedämme, että hyvin, hyvin lähellä olemme tätä hetkeä. Paavali kuitenkin sanoo meille Tessalonikalaiskirjeen luvussa 5, että tuo tempauksen päivä, niin se ei tule meille niin kuin varashyöllä. Jos me valvomme ja rukoilemme, niin Herran päivä ei tule meille kuin varashyöllä. Eikö mielenkiintoista? Jeesuskin sanoi myös tuossa Matteuksen luvussa 24, että jos me tietäisimme, millä hetkellä varas murtautuu taloon, emmehän me antaisi sen murtautua, vaan me valvoisimme ja olisimme valmiina. Ja me saamme vähän osviittaa Jeesuksen toisesta tulemuksesta, vaikka emme tarkkaa hetkeä ja päivää ja vuotta tiedäkään. Mutta kaikesta huolimatta ainakin tämä Zihroon Terua ja Jom Terua, eli pasuunansoiton päivä ja pasuunansoiton muistojuhla, se muistuttaa meitä tästä tulevasta ylöstempauksesta. Toiseksi pasuunansoiton juhla ja suuri sovituspäivä, ne puhuu katumuksesta, paluusta ja anteeksiannosta. Juutalaisessa kalenterissa on muutama tällainen pieni virhe. Tavallaan, niin kuin meidän roomalaiskalenterissa on virheitä täynnä se kalenteri. Mutta juutalaisessa kalenterissa on 2 pientä virhettä. Siellä muun muassa
on yksi kuukausi nimeltänsä Tammuskuu, joka on epäjumalan niminen kuukausi. Mutta sen lisäksi siellä on yksi vähän vakavampi virhe, nimittäin Rosh Hashanah, eli juutalainen uusi vuosi. Mehän tiedetään näistä juutalaisista seinäkalentereista, että vuosi vaihtuu 1. Tisrikuuta, eli 1.7. kuuta vaihtuu juutalaisessa kalenterissa vuosi. Meneekö logiikka jotenkin vähän ristiriin? Miten voi vuosi vaihtua 7. kuukauden 1. päivä? Hetkonen. Juutalaisessa kalenterissa on 2 uutta vuotta ja lisäksi on vielä puittenkin uusi vuosi, mutta sitten nyt ei tällä kertaa enempää. Mutta Raamattu meille osoittaa kuitenkin, että Jumala käski aloittamaan vuoden laskun Nisan kuusta, Aviv kuusta eli pääsiäiskuukaudesta. Ja kuitenkin juutalaisessa kalenterissa uusi vuosi Rosh Hashanah on nykyisin Tisrikuun eka päivä eli pasunansoiton juhlapäivä. Ja tuo on Babyloniasta pakkosiirtolaisuuden aikana tuo tapa tarttunut juutalaisille. He vietti sellaista suurta villiä epäjumalan juhlaa 1. Tisrikuuta Babyloniassa, siis babylonialaiset vietti, ja sitten juutalaiset rupesi juhliin samaan aikaan uutta vuotta. Eli se on juutalaisessa kalenterissa sellainen pieni virhe, mikä on. Nyt on uuden vuoden aika oikein. Jumalan uuden vuoden aika. Nimenomaan. Nyt tällä hetkellä elämme justiin, tai emme elä vielä, se vaihtuu parin päivän, ihan muutamien päivien päästä. Vaihtuu tämä Aviv ja Nisan kuu, nyt on Adar B-kuu, mutta kohta vaihtuu Nisan kuu ja sitten alkaa uusi vuosi niin kuin Jumalan ajoituksessa ihan kohta juhlitaan uutta vuotta. Mutta Raamattu kuitenkin sanoo mielenkiintoisesti tästä vuoden lopusta. Katsotaan 3. Mooseksen kirjasta luvusta 25 jakeesta 8 liittyen riemuvuoteen. 3 Mooses 25 ja 8. Vaikka vuosi piti siis aloittaa näin keväällä Abib tai Nisan kuussa, ne on siis sama kuukausi, jolla on 3 eri nimeä, niin kuitenkin on yksi poikkeus olemassa, ja se on riemuvuosi. 3 Mooses 25 ja 8 kertoo meille, milloin riemuvuotta tulee viettää, ja jakeesta 9 luemme nyt. Soita sinä vuonna soofar-torvea riemullisesti 7. kuussa kuukauden 10. päivänä sovituspäivänä. Soikoot soofar-torvet kaikkialla maassanne. Pyhittäkää 50. vuosi ja julistakaa maassa vapautus kaikille sen asukkaille. Olkoon se vuosi teille riemuvuosi. Jokainen teistä saa silloin palata perintömaalleen ja sukunsa luo. Eli silloin kun alkoi riemuvuosi 50 vuoden välein, silloin Jumala käski, että vuosi tulee aloittaa Jom Kippurista eli suuresta sovintopäivästä, joka on Tisrikuun 10. päivä eli 7. kuun 10. päivä, eli syksyllä alkaa uusi vuosi. Ja viime vuonnahan, niin kuin meidän roomalaisessa kalenterissa vuonna 2015, alkoi juutalaisessa kalenterissa uusi vuosi, joka on riemuvuosi, joka meillä on nyt menossa. Ja se alkoi siis viime vuonna syyskuussa juurikin tuona Jom Kippur-päivänä, eli siis suurena sovituspäivänä, josta sitten ensi kerralla puhutaan lisää. Vielä katsotaan yksi Raamatun paikka, mikä aiheuttaa pikkasen helposti meille hämmennystä tässä, että koska se vuosi nyt pitää aloittaa ja koska ei. 2. Mooseksen kirja 23, 14-18. Tämä on päivän viimeinen jae, mutta sitten vielä muutama loppusa. 2 Mooses 23, 14. Täällä sanotaan erittäin hämmentävästi. 3 kertaa vuodessa vietä juhlaa minun kunniakseni. Vietä happamattoman leivän juhlaa ja syö happamatonta leipää 7 päivänä, niin kuin minä olen sinua käskenyt, määrättynä aikana Aabib-kuussa, sillä silloin sinä lähdit Egyptistä. Älkää tulko minun kasvoini eteen tyhjin käsin. Vietä myös elonleikkuujuhlaa, kun korjaat ensi hedelmät viljastasi, jonka olet kylvänyt peltoosi. Ja hedelmän korjuu juhlaa vuoden lopussa, kun olet koonnut vaivan näkösi tulokset pelloilta. 3 kertaa vuodessa tulkoon koko miesväkesi Herran kasvoin eteen. Älä uhraa minun teurasuhrini verta happamaleivän kanssa, älköön juhlauhrini rasvaa jääkö yön yli seuraavaa aamua. Tässä sanottiin, että lehtimajan juhla Sukkot, eli hedelmänkorjuujuhla, on vuoden lopussa. Eikö outoa?
sehän on keskellä vuotta eikä vuoden lopussa. Mutta tässä sanotaan, että tämä hedelmänkorjuujuhla on vuoden lopussa. Ja useimmat Raamatun tutkijat ymmärtää tämän tarkoittavan maanviljelysvuotta, jakeen 16. Sukkot, lehtimäjuhla, hedelmänkorjuujuhla on maanviljelysvuoden lopussa, sillä Israelhan sijaitsee Lähi-idässä talvisateiden alueella ja siellä viimeiset hedelmät korjataan juurikin lehtimäjuhlan aikana, eli siinä syys-lokakuun pinnassa. Ja se on maanviljelysvuoden loppu. Ja lisäksi se on myös vuodesta tuon juhla-ajan, joka kestää 7 kuukautta. 7 kuukauden juhla-ajan loppu on myös tuo lehtimajan juhla ja siihen huipentuvat kaikki nämä juhlaajat. Näin useimmat Raamatun tulkittajat selittävät tämän kyseisen näennäisen ristiriidan. Tämä pasuunansoiton juhla ja sovituspäivä ovat ainoat juhlat, jotka ei liity ruokaan ja maanviljelykseen ja satoon, vaan ne puhuu tästä Jeesuksen toisesta tulemuksesta ja meidän ylöstempauksestamme. Juutalaisille tämä aika tästä pasuunansoiton juhlasta suureen sovituspäivään on katumuksen ja paluun aikaa. Se on taslichin ja tesuvan aikaa. Silloin juutalaiset tekee parannusta synneistä ja pyytää syntien anteeksiantoa. He toivottaa toisilleen näin, että kirjoittakoon Herra sinun nimesi elämän kirjaan. He toivoo, että heidän nimensä kirjoitetaan elämän kirjaan, että he saa syntinsä anteeksi. Ja niinpä sitten suurena sovituspäivänä he saavat ne syntinsä anteeksi. Ensi kerralla me tutkimme sitten tuota suurta sovituspäivää ja siitä enemmän ensi kerralla. Rukoillaan vielä loppuun. Kiitos Jeesus Kristus siitä meidän kuninkaamme, että suuren pasuunan soidessa sinä tulet takaisin hakemaan meitä sinun luoksesi. Kiitos siitä, että kuolema voitetaan ja saamme ylösnousemusruumiit. Kiitos siitä, Herra, että todellakin me näemme sinut ja muutumme sinun kaltaisiksi. Kiitos siitä, että saamme sinun kanssasi tulla sitten takaisin Jerusalemiin ja Israeliin ja alkaa tuo 1000-vuotinen rauhan valtakunta, jossa sinä, Jeesus, Messiaana ja kuninkaana hallitset sitten 1000 vuoden ajan ja sen jälkeen hallitset Isän kanssa yhdessä ikuisesti, Herra. Uudessa taivaassa ja uudessa maassa ja uudessa Jerusalemissa. Herra, kiitos siitä, että tämä pasuunansoiton juhla saa meitäkin oikein rohkaista, että me voitamme eräänä päivänä. Me elämme ikuisesti. Meidän elämämme ei lopu kuolemaan, vaan me saamme nousta ylös kuolleista. Saamme nousta Herraa vastaan, elää ikuisesti sinun kanssasi. Herra, tämä muistuttaa myös meitä siitä, kuinka kuningas voidellaan. Me tahdomme tunnustaa, Jeesus, sinut kuninkaaksemme ja koko maailman kuninkaaksi. Ja siitäkin tämä juhla meille muistuttaa. Ja tämä aika pasuunansoiton juhlasta suureen sovituspäivään, saakoon se puhua meille myös tuosta parannuksen teosta, että me Jumalan kansana kadumme syntejämme, pyydämme niitä anteeksi ja annamme Jeesuksen sitten puhdistaa meidät omalla verellään lunta valkeammiksi. Kiitos Jeesus sinun veresi voimasta, jossa on meidän syntiemme anteeksianto tänäkin päivänä. Jää Herra siunaamaan meitä kaikki Jeesuksen nimessä. Aamen.